No niin, tervetuloa Rytöraportin ensimmäiseen Porin osuuteen. Ollaan täällä tämmöisen vanhan osuuskaupan pihassa, kaupungin omistaman kiinteistön, missä nykyään ei asu ketään. Ja tänne on jäänyt tämmöisiä kaikkia laitteita. Näyttää olevan kylläkin pelkkiä oppeleita, vaikka täällä piti muutakin olla, mutta ei anneta sen häiritä. Kadetteja on nämä piha täynnä. Hetkinen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Näyttäisi olevan edustettuna mallit C, D ja E. Kyllä. Yksi tommonen kaksovinen farkkukin tossa, tommosta en oo ennen vissiin nähnykkään. Pari takavetoa ja siellä on Elite avolava. Täällähän oli kaikkein hienoa. Yhtään ladaa ei kyllä ollut, mun mielestä niitäkin pitää täällä olla, mutta ei näin mä oo. Kaikkea ei voi saada. Paraskaan rytömies. Lunta vaan niin älyttömästi, että vähän hankalaa tää kuvaaminen, mutta täällä nää on. Tää on ollut tyhjillään se 10 vuotta tää paikka, että ihan hyvin nää on säilynyt, että ei oo ketkään lyönyt oikein nämä lasejakaan sisään eikä mitään. Että parista niitä puuttuu jo ennestään, mutta jees. Tonne tekis kovin mennä, mutta kun se on lunta, niin älytön kerros, että ei sinne oikein kyllä viitti. Mutta tulipahan nyt katteltua. Jes, lopetamme tämän tähän.